Lotta Jalava lukee Taru Kolehmaisen kirjoituksen Joululaulujen kielisolmuja. Kirjoitus on vuodelta 2001. Joululaulujen kielisolmuja. Joulun lähestymisen huomaa siitä, kun ensimmäisen kerran, usein jo lokakuussa, kysytään, miten kirjoitetaan hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Juhlapäivien nimet kirjoitetaan Suomessa pienellä alkukirjaimella, toisin kuin monessa muussa kielessä, mutta juhlista jaloimman tervehdyksissä ohjetta näkyy noudatettavan harvoin. Kun sitten pikkujoulukausi joululauluinen pääsee vauhtiin, alkaa sadella kysymyksiä vanhojen joululaulujen oudoista sanoista, kuten mitä se kystä on, jota äiti on laittanut. Useinkaan kyse ei ole kokonaan oudosta sanasta, vaan sinänsä tutun sanan vanhahtavasta murteellisesta tai runokielen vaatimusten takia epätavallisesta muodosta. Niinpä esimerkiksi kystä on muodoltaan äänteellisesti sen verran kaukana kypsästä, ettei yhteys tähän välttämättä tule mieleen. Tarkasti ottaen kystä on vanhentuneen kypsi sanan muoto. Kystämuodon kaltainen on lasta sanasta lapsi. Kyllä sanaakaan ei tosin tässä välttämättä ymmärrä oikein, se nimittäin tarkoittaa kylliksi, tarpeeksi. Tutun joululaulun, kun maas on hanki, kyseinen kohta, on äiti laittanut kystä kyllä, voidaan siis kääntää, on äiti laittanut kypsää, eli ruokaa, kylliksi tai yllin kyllin. Kauniin haikeassa joululaulussa Tuikkikaa on joulun tähtöset on kohta mieltä viihtäen kuin muinen lasna, joka myös tuntuu kaipaavan selitystä outojen runokielisten muotojensa takia. Viihtää on lyhyempi rinnakkaismuoto sanasta viihdyttää, muinen merkitsee samaa kuin muinoin ja lasna on yhtä kuin lapsena. Kyseinen kohta kuuluu yleiskielistettynä siis mieltä viihdyttäen kuin muinoin lapsena. Lasten rakastamassa joulupukkilaulussa voi ymmärtämisvaikeuksia tuottaa ainakin sana silkohapset, jolla joulupukki kuvaa lapsia. Sana hapset tarkoittaa hiuksia ja silko sileää. Sileät hiukset ovat siis yksi kiltin lapsen ominaisuus, luonnon kiharatukkaisen entisen lapsen katkera huomio. Eräässä joululaulussa lauletaan, vaikka vainen maailma myrskyisenä pauhaa. Vainen ei ole lyhentymä vajavaisesta eikä ylipäätään kerro maailmasta mitään. Vaikka ja vainen merkitsevät yhdessä samaa kuin vaikkakin. Monen pikkujoulun kohokohta tiernapojat herättää kysymyksiä sekä vanhan kielensä että Oulun seudun murreilmausten takia. Otan tähän vain pari kysytyintä. Notain tähtein toistellaan tähti se kulukeepi laulussa useaan kertaan. Yleensä kysytään vain tain-sanaa, koska tähtein muodon ajatellaan ilman muuta liittyvän laulun aiheeseen eli joulun tähteen. Sen kanssa sillä ei kuitenkaan ole mitään tekemistä. Tain muodon taustalla on vanha murresana taa, tämä. Tain tähtein merkitsee siis tämän tähden. Toinen usein kysytty sana on altti. Oi altti, kiitos Jumalan. Se on lyhentymä alati sanasta. Vertaa ruotsin alttid. Nämä muutamat kielisolmut liittyivät lähinnä outoihin sananmuotoihin. Outoja sanojakin joululauluissa toki on, mutta niistä toisen kerran. Oi käykää ystävät laulamaan, kun joulu on meillä.